Moikka, mä oon Marja Holkeri ja mä lahjoitin lahjasoluja mun ystävälle muutama vuosi sitten. Ja se, että mä sain antaa toivoa ja sain auttaa, tuntui ihan mielettömän hyvältä ja oikealta mulle. Ja mulle oli tärkeää, että erityisesti mun kumppani tuki mua koko lahjasoluluovutusprosessin ajan ja tukee edelleen tähän liittyen. Ja lahjasolusta syntyi lapsi ja mä oon hänen elämässä mukana. Se on mulle ainutlaatuista ja merkityksellistä ja aivan ihanaa. Ja edelleen kun mä mietin tätä kokemusta, se antaa mulle voimaa, se rohkaisee, se muistuttaa toivosta ja sen merkityksestä, mitä on auttaa ja saada apua.